Roni Peiponen on kuollut 25-vuotiaana. Peiposen perhe vahvisti suru-uutisen HS:lle. Lehden mukaan Peiposen perhe toivoo ja haluaa, että heidän suruaan ja yksityisyyttään kunnioitetaan. Peiponen kuului Suomen ikäluokkamaajoukkueisiin useana kautena. Malmin kartanon pedossa ja HJK SSA juniorivuotensa pelannutta Peiposta pidettiin 2010-luvun alkupuolella yhtenä Helsingin ja jopa koko Suomen lupaavimmista nuorukaisista. Suomen eri nuorisomaajoukkueissa hän pelasi yli 30 ottelua. Puolustaja debytoi Veikkausliigassa vuonna 2015 ja pelasi pääsarjatasolla HJK:n riveissä 44 ottelua. Hän juhli Suomen mestaruutta syksyllä 2018. Peiponen oli 18-vuotias, kun hän debytoi Veikkausliigassa HJK:n paidassa. Hän lopetti uransa vain 23-vuotiaana kesken kauden 2020. Lue lisää, HJK:n entinen huippulupaus laittoi nappikset naulaan vain 23-vuotiaana takana vaikeita loukkaantumisia. Peiponen pelasi norjalaisessa Molde IK SSA kaudella 2016.